Sosiaaliset eli yhteisölliset nettipalvelut ovat kasvattaneet suosiotaan räjähdysmäisesti maailmalla ja myös Suomessa. Näissä palveluissa käyttäjät itse tekevät sisällön esimerkiksi jakamalla omia kuviaan toisten kanssa. Jo 100 000 suomalaiset käyttävät yhteisöllisiä nettipalveluita. Facebook on nyt kaikkien huulilla. Omilla sivuillaan Facebookin käyttäjä voi vaikkapa kirjoittaa blogia, lisätä kuvia ja listata ystäviään. Tässä ei vieraat ihmiset pysty näkemään, mitä sä oot sinne kirjoittanut, vaan se on ihan vain ne, jotka sä oot kutsunut, joita sä kutsut ystäviksesi ja oot hyväksynyt ystäviksesi. Monet sosiaaliseen kanssakäymiseen tarkoitetut nettisivustot kasvavat nopeudella, josta ei ennen osattu uneksiakaan. Johtava palvelu on MySpace, mutta haastaja Facebook on kasvanut räjähdysmäisesti. Suomessa suosittu on myös Sulakkeen omistama IRC-galleria. Mitkään sosiaaliset suhteet ne ei vaan ole olemassa, että niitä täytyy ylläpitää ja vahvistaa ja rakentaa. Ja tämä on yksi semmoinen uusi väline, missä sitä voi tehdä. Että perustetaan uusia ystävyyssuhteita ja nimenomaan ylläpidetään niitä vanhoja. Olennaista sosiaalisessa mediassa on ihmisten välinen vuorovaikutus ja se, että sisältöä tuotetaan tai jaetaan itse. Tyypillistä on myös avoimuus ja verkottuminen. Se ei ole missään nimessä sellainen kuin netti oli ennen, että oli silleen, että sinne voi mennä anonyyminä, tunnistamattomana tekemään ihan mitä vaan, eikä kukaan tiedä, oletko koira vai lehmä. Sitten saattaa olla, että koko kaveriporukka on IRC-galleriasta siirtynyt sinne Facebookiin, että sinne mennään niitä kavereiden perässä. Facebook rantautui Suomeen viime kesänä ja suomalaiskäyttäjiä on jo useita kymmeniä tuhansia. Musta on, just kun on kokeillut sekä sähköpostittamista että blogia ja kaikkea, niin mun täytyy sanoa, että tämä on se oikeastaan tähän asti helpoin ja hauskin tapa pitää yhteyttä moniin kavereihin kerralla. Et kun on kaikki koottuna yhteen paikkaan.